aina välillä nähdään jotain poikkeavia ratkaisuja, niin kuin nuo BMW:n tähtäimet, ne pystysiivekkeet, jotka sitten muistaakseni yhden kilpailun jälkeen kiellettiin, koska ne haittasivat kuljettajan näkyvyyttä. Mutta yleensä niillä on tapana vähän karsiutua tämmöisillä kovin poikkeavan näköisillä ratkaisulla sitten ajan kuluessa pois. Se on totta, joo. Ja aina silloin tällöin nähdään jotain semmoista hyvin poikkeavaa tuota kehitystyötä auton aerodynamiikan alueella. Ja nyt jo edesmennyt Harvey Posselwhite, joka teki viimeiseksi töitä, sen väärin muistani, Tyrellin tallissa. Ja oho! Sitten menee rajusti pihalle. Oho! Rengas kasaan ja ettei vaan Kimi. Ollut Kimi. On Kimi. Se on nimenomaan oho. Kimi. Ja meni ja sukelsi syvälle. Ja punainen lippu luonnollisesti saman tien. Oho. Seison tässä Ferrarin varikkopilttuulla ihan tässä 2 metrin päässä siitä, missä muun muassa Mark Jenner ja Luca Colla Janni tätä tilannetta seuraavat ja aika huolestuneen näköisiä. Joo, Kimillä kyllä. Ovat ilmeet. Kimillä pää siellä pyörii. Joo. Onneksi siinä oli tuota renkaita oikein niin kuin sillä lailla runsaasti tossa kohtaa. Ja oliko variantti Ascari? Puuttu tämä viikon loppu nyt sitten kerralla luonnettaan Kimin osalta. Ja Kimi nousee sieltä autosta kaikeksi onneksi vahingoittumattomana ulos. Vähän siinä yhden aikakierroksen Kimi kerkesi ajaa. Ja siellä Kimi vaan näyttää, että ei ole mitään hätää. Hän menee mieluummin sitten tuonne varikolle ja sitten jos lääkäriapuja tarvitaan siellä, niin sitten Ferrari omat lääkärit tutkii, mutta tässä kohtaa niin Kimi ei tähän. Tässä nyt kiinnosta jäädä sen kummemmin ihmettelemään tätä asiaa ja vähän se tuo pään kääntäminen. Niin siinä oli toi mainoskyltti, jota Kimi väisti. Oliko se niin? Oli, se oli seuraava matala. Ja tässä tulee tuo tilanne uudestaan. Joo, jarruongelma ja pahanlaatuinen. Aika huima, harvoin käy kyllä. Kyllä. Harvoin käy Kimille, kyllähän toki tietysti tällaisia tilanteita on sattunut. Se on jarruongelma. Joo, ihan selvästi joo. Kimi painoi jarrua, niin auto lähti saman tien siitä oikealle. Huiman näköinen tilanne. Kyllä. Ai, kyllä se aika kovaa tärähtää kuitenkin. Onneksi on Hans niskatuet ja kaikki pelit ja vehkeet. Ja tuossa kohtaa sen itse asiassa vasta todellisuudessa tajuaa, kuinka kovaa Formula 1-autot kulkevat. Siihen Ascariin tullaan jarrutukseen 330 kilometriä tunnissa. Nimenomaan. Toki siinä sitten jo hidastusta tapahtui aika paljon sen jälkeen, kun se osui ekan kerran siihen oikealla olevaan radan seinustaan. No mutta kaikeksi onneksi kuitenkin. No Kimi ei satuttanut, se on pääasia. Kimi on siellä auton kimpussa takaisin. Onko? Eikö toi sama tilanne? Tää on sama tilanne vai Kimi laittoi ratin kiinni vielä sinne. Ja joo, ettei tuu sakkoja. Ei kyllä tässä ilmeisesti kävi niin, että Kimi kiersi takas tuonne auton luokse ja kävi laittamassa ratin paikalle. Kyllä. Saattaa tuossa tärskyssä unohtua helposti kyllä tommonen, tai niin ratti. Kyllä ihan varmasti unohtuu. Mutta Kimi on nyt siellä medical carin takapenkillä ja niin ihan toisaalta on totuus sekin, että kun auto menee noin huonoon kuntoon, niin se on yhden tekevä, onko siinä rattipaikalla, koska ei sitä sieltä enää työnnetä mihinkään, se nostetaan sieltä nosturilla autolla valia ja viedään pois. No mut Kimi hoiti ton hommalla loppuun saakka niin kuin ammattilainen. Että kyllä. Harmin paikka Kimin kannalta nyt tämä. Erittäin ikävä juttu. Luca Colla Jannin kanssa kävi lyhyen keskustelun, he eivät tiedä tarkalleen. Sanon, että näytti jarruongelmalta, en nyt kiistänytkään sitä, mutta sanoin, että ei tiedä tarkalleen vielä mitä tapahtui. Mutta radiossa Kimi sanoi, että hän on täysin kunnossa, eli mitään joo. Siitä ei niin kuin Kimille mitään pientäkään päänsärkyä tuosta varmaan tule, mutta muuten kuin sitten tämän kilpailun kannalta. Kyllä se aika syvälle sukeltaa tuonne renkaitteen alle. Dataa analysoidaan Ferrarilla sitten tästä sekunnista eteenpäin aika tarkkaan. No kyllä se ihan se, ton tasoinen kuljettaja kuin Kimi, niin ei tolla tavalla aja tosta paikasta ulos. Se lähti niin selkeästi oikealle heti ensimmäisestä jarruhipasusta, että siinä on kyllä aika paha balanssiongelma niin kuin
Erkki Mustakari 300 GP:n kokemuksella sanoi aika nopeasti mielestäni sieltä selostamusta. Joo, ei tommosia tuu, ellei siellä on joku tekninen moka. Se oli tältä erää sitten Kimin osalta. Varmaan peli vihelletään poikki, paitsi että tietysti toi auto meni sen verran huonoon kuntoon, että kyllä ne nyt kaikkeen rakentaa, mutta... Vara-auton kimppuun syöksyy täällä semmonen tiimi muuten nyt, että... Varmastikin syöksyy, vaikka tuossa... Saattaa olla, ettei tuossa välttämättä moottori mennyt rikki, mutta menee ja tiedä. Niin en mä usko. Vara-auton kimppuun työnnetään kaikki tunkit tuosta Kimin auton ympäriltä heti ja sitä aletaan laittaa kuntoon. Eli vaikuttaa vahvasti siltä, että Kimi lähtee tämä päivä aikaa jo vara-autolla. Joo, ja tosta autosta sitten siirretään Kimi tulee muuten nyt tähän, katsotaan olisiko yhtään saumaa saada mitään sanaa sieltä Kimiltä. Katsotaan. Ei, ei ole. Voin kertoa. Joo, niin me nähtiin. Joo. Saat synnin päästä. Mutta mies on kunnossa, se on tärkeintä. Se on tärkeintä tässä hommassa, ehdottomasti. Kello kuitenkin käy koko ajan ja nyt on jo vajaa puoli tuntia tätä sessiota jäljellä. Ja eiköhän tässä aika pian päästä taas muiden toimesta ajamaan, mutta Kimillä taitaa jäädä nyt kyllä ajamiset tämän aamun osalta sitten tähän. Jo pelkästään sen takia, että tuosta autosta pitää vaihtaa moottori siihen vara-autoon ennen kuin sillä pääsee liikkeelle. Se ei ihan 29 minuutista aika. Siellä on tällä hetkellä, niin kuin varmaan kuvakin kertoo, niin ensinnäkin Kimi vara-auton kimpussa aika tiukka työ käynnissä. Kimi on Chris Dyerin, Mark Arnallin ja pari muun Ferrari-ihmisen kanssa siellä sitten tiukassa neuvonpidossa tuolla Ferrari pilttuu kulmassa, että mitä nyt sitten tehdään, mitä tapahtuu ja miten tästä eteenpäin mennään. Mä uskon, että Kimiä kiinnostaa tästä kohdasta eteenpäin kyllä enemmän se, että miten tästä aikaa jo lähdetään. Kimin tuntien aika lailla sama on varmaan se, mitä äsken tapahtui. Eiköhän Kimi kokeneena kilpa-autoilijana aika tarkkaan tiedä oman tuntumansa perusteella, että mistä oli kyse. Ja mä luulen, että Kimiä kiinnostaa enemmän se, että miten tästä mennään nyt sitten aikaa. Ehdottomasti. Siinä kohtaa, kun Kimi huomasi, että ei sattunut mihinkään eikä mitään hätää, niin ei se kohta enää muista koko juttu. Kohtuullisen päättäväinen oli ilme, kun mies tuonne boksiin marssi ja saman tien alkoi tämä palaveri, mikä nyt näkyy noissa kuvissa. Joo. Tietysti kuljettajat, jotka ajavat 3,5 tuolla radalla, niin oli se sitten kuka kuljettaja tahansa, niin täytyy olla kyllä tietysti aika kiinnostunut siitä, että talle pystyy tarjoamaan semmoisen auton, missä jarrut ei petä. Kyllä. Kyllä. Käsittämätöntä on se, miten aina yhdellä miehelle tuntuu kasaantuvan näitä ongelmia. Kimi ei ole varsinaisesti ihan vierastuttavuus epäonnen kanssa. Siis todella, todella paljon, niin kuin kaikki suomalaiset Formula 1-fanit varmaan muistavat, niin Kimillä on ollut juuri tämän tyyppisiä tilanteita. Tilanne. Kimi painaa jarrua ja sitten saman tien lähtee. Siinä on ratatuomaritkin niin, tuossa. Taas on turhan lähellä ratavirkailijatkin. Joo. Jälleen onni matkassa ja onni siinä mielessä, niin että... Tämän notkon jälkeen niin nopeuttaa yli 320 kilometriä tunnissa. On se hurjan näköistä. Ja kun välillä tuntuu siltä, kun näitä autoja katsoo tuolla radalla, että ne menee ihan niin kiskoilla, niin aina kun tämmöinen tapahtuu, niin sitä vasta tajuu ja huomaa ja muistaa, että kuin todella kovaa ne liikkuvat paikasta toiseen. Ja jos siinä kohtaa sitten jotain tapahtuu, niin sitten tuo seuraukset on tämän näköisiä, kuin tässäkin tapauksessa nyt on. Kyllä kai siellä Charlie Whitingin täytyy käydä katsomassa tuo rengasvali vielä läpi ennen kuin antaa luvan jatkaa ajamista. Joo, niin se on tapa. Toki tossa oli kyllä niin onneksi noin paljon noita renkaita, että siinä sitten toi hidastuvuus ei tapahtunut ihan 1,5 metrin matkalla, vaan parin metrin, 3 metrin matkalla. Mutta toi rengasvalli pitää saada ensin samanlaiseen kuntoon kuin missä se oli. Kyllä. Ja sen tietysti järkikin sanoo, että sitä ei voi vaillinaiseksi jättää. Siinä on yksi tilanne tapahtunut ja koskaan tiedä, koska tapahtuu toinen, niin sitä ennen homma ei jatku ennen kuin tuo rengasmuuri on laitettu iskuun. Ja se on tietysti muiden kuljettajien kannalta hetken aikaan siellä kaikki miettivät, että onpas hurja tilanne, mutta kyllä se vaan kuuluu tähän,
tähän lajiin ja on maailman sivu kuulunut ja tämmöiset tilanteet, näitä sattuu ja syntyy ja näitä kyllä. Kukaan kuski sen enempää. Kyllä siellä kyllä. Heikkikään tuskin mietti sitä, että olipa hurja tilanne, vaan nyt miettii jo sitä, että pääsis kohta radalle. Kyllä, kyllä. Se. Ralf Schumacher, joka siinä kanssa näytettiin lähikuvaa hänestä, niin Ralfilla olisi kanssa aika monta tarinaa kerrottavana siitä, että kun mennään kovalla vauhdilla päin seinään. Kyllä. Tapahtui tässä kahtena vuonna peräkkäin Indianapolisissa USA:ssa. Keskustelin ihmisen kanssa, joka haluaa pysytellä tässä kohtaa nimettömänä, mutta tekninen asiantuntija kuitenkin. Ja hänen analyysinsä, pika-analyysinsä tästä tilanteesta oli se, että tässä saattaa nyt olla näistä jarrumateriaaleista kyse. Eli että kun täällä on puhuttu paljon näistä, Kanadassahan on toinen rata, missä jarrut on erittäin kovilla muun muassa. Ja täällä nyt sitten Ferrari on vähän arponut tämän heidän perinteisen jarrumateriaalin toimittaja Brembo ja sitten Carbon Industryn välillä on tämä. Tämä oli se analyysi, eli Ferrari menee täällä Brembolla.